Tervetuloa kantapalvelujen yhteyksien jatkuvuuden pariin, nimenomaan varmistusmielessä ja erityisesti organisaation muutostilanteissa. Mä oon Vesa Jormanainen ja toimin OPER-yksikön päällikkönä ja meillä on pari tuntia hyvin valmisteltua ohjelmaa. Mulle on annettu kiusallinen tehtävä ensimmäinen puoli tuntia tässä virittää teitä tunnelmaa ja siellä lopussa sitten ikään kuin jatkumona tai kytköksenä, niin sitten seuraavaan esitykseen niin tämmöinen kainopyyntö ja huomioon otettavaksi vuodenvaihteen tilanteita ajatellen. Kantapalveluthan on kohtuuajassa rakennettu aika isoksi ja joidenkin mielestä monimutkaiseksi kokonaisuudeksi ja erityisesti tämä koskee nyt tätä potilastiedon arkiston ja tulevan sosiaalihuollon asiakastiedon arkiston osuutta. Tässä näkyy tämä kaavakuva, arkkitehtuurikuva. Uskoisin, että useimmille teistä ainoa muutos, mikä tässä on, niin on mun rohkea värivalinta tuohon kantapalvelujen keltaiseksi pohjaksi. Mutta tämä on tosiaan järjestelmien järjestelmä, hyvin ainutlaatuinen Euroopassakin jo tällä hetkellä. Ja näyttää siltä, että tänne esimerkiksi Ruotsista aletaan tulla katsomaan mallia, kuinka he voisivat järjestää omaa tekemistään. Pari viikon takaa tosiaan tieto, että Ruotsissa ei ammattilaisten tiedot juurikaan siirry hoidettavasta henkilöstä Landstingettien välillä. Ja he ovat vasta 5 vuotta diskuteerannut asiaa ja nyt on sitten ryhdytty toimenpiteiden äärelle, eli ruvettu ryhtymään ja sehän on jo aktiivista tekemistä. Todennäköisesti vuodenvaihteen jälkeen tänne on suurehko delegaatio Ruotsista tulossa kylään ja silloin varmaan erilaiset toimijat pääsee heille sitten kertomaan, kuinka asia on Suomessa hoidettu. Tämä on valtava kokonaisuus ja tämä on ison yhteistyön myötä rakennettu ja täällä on rohkeita pilottiorganisaatioita ja me kuullaan varmasti kokemuksia sitten myöhemmin. Ihan uudenlaista tekemistä on myöskin tämä sote-ammattilaisille lähinnä lääkemääräyksen laatimiseen tarkoitettuun käyttöliittymän rakentaminen julkisin toimenpiteen, kun markkinoilla ei siihen aikaan sitä ollut ja tämä on mahdollistanut sitten tämän vuoden alun tietyt muutokset, että onneksi olkoon Sinille ja kumppaneille Kelan puolelle. Ehkä tärkein asia, niin mä näytän käyriä ja määriä ihan sen takia, että kun täällä meidän otsikossa on jatkuvuuden varmistaminen erilaisissa muutostilanteissa, olkoonkin, että se on yksi organisaatio, niin täällä on monta organisaatioa mukana ja myöskin paljon kansalaisia. Kansalaisia kaikkein lähinnä on ehkä Omakanta-palvelut ja tuossa nähdään ihan niin kuin Googlen alkuajan mittauksienkin myötä eri henkilötunnusten lukumääriä per kuukausi, eli nämä eri kävijät, ja me ollaan yli 500 000 kävijän kokoluokassa, joka on merkittävä Suomen maassa. Ja keskimäärin yli 1 000 000 kirjautumista tai istuntoa avataan joka kuukausi. Ja nuo käyrät näyttää nousevan edelleen ylöspäin, vaikka siinä on vähän tämmöistä kesäajan tutinaa olemassa. 2,2 miljoonaa runsaat eri henkilöä on syyskuun loppuun mennessä käyttänyt Omakanta-palvelua, joka on aika suuri joukko Suomen väestöstä, eli 5,5 miljoonasta. Potilastiedon arkiston osalta nähdään, että on aika pitkä matka siitä, kun ensimmäinen tietojärjestelmä on saatu kanta yhteensopivaksi, testattua ja niin edespäin käyttöön otettua siihen, että meillä alkaa olla markkinoista hyvin suuri peitto. Viimeksi tähän taitaa olla tullut tämä LifeCare, korjatkaa yleisöstä, jos on väärässä, mutta tällä tavalla tämä on ollut kuitenkin lähes neljän vuoden savotta, että nämä on saatu sitten kanta yhteensopivaksi ja ammattilaisten ja tässä tapauksessa ehkä potilaiden käyttöön. Tosiaan tämän
päivän luku taitaa olla jo lähellä 205 yksityisen terveydenhuollon toimintayksiköiden liittyjien osalta, ja tämä on nyt mennyt jo tietysti julkisen ohi. Tämä ei ole koko totuus, tuolla taustalla on paljon sitten muita liittyjä, eli olisiko tämä 4- vai 6-kertainen sitten tämä luku, joka kertoo sitten todella niiden yksiköiden lukumäärästä. Käyrä näyttäisi tällä hetkellä silmämääräisesti olevan kasvusuunnassa, eli ilmeisesti aletaan varautua vahvasti erilaisiin valinnanvapauden ja muihin asioihin hyvissä ajoin. Viimeaikaisia liittyjä on erityisesti ollut fysioterapian puolelta ja tuolta kuntoutuspuolelta. Tässä näkyy vähän japanilaisittain tuolta aikakäsityksenä nykyaika ensin ja sitten historia löytyy perästä. Mutta näette, että jos ajatellaan otsikkoa, minkä äärellä infotilaisuus on, niin aika pienistä, suhteellisen pienistä luvuista on lähdetty liikkeelle vuonna 2011. Ja tällä hetkellä tässä järjestelmässä on jo 1 000 miljoonaa asiakirjaa tai tietuetta sisällä, joka on melkoinen vyyhti. Osalla on kokemusta siitä, että mitä tarkoittaa tekninen migraatio silloin, kun on tämän tyyppisiä tietomassoja käsittelyssä. Yksi erikoisuushan on tämä suostumuksen hallinta ja tahdonilmaisut, jotka on rakennettu sisään sinne potilastiedon arkistoon. Ja tässä nähdään, että jos meillä on 5,7 miljoonasta henkilöstä kertymänä tietoja, niin tässä yhteydessä erityisesti näitä kieltoja niin on hyvin pieni määrä suhteessa kokonaisuudesta. Lasketaan vaikka informointeihin tai suostumuksiin suhdelukuna. Minkä takia 5,7 miljoonaa, kun Suomessa on vain 5,5 miljoonaa asukasta, johtuu siitä, että täällä on myöskin kuolleiden henkilöiden tietoja, että ne ei sieltä häviä. Ainakin tämä selitys, ellei Antilla parempaa vielä. Eli tämä on varsin iso näilläkin mittaluvuilla merkittynä. Se tarkoittaa, että päivittäin niin isot volyymit pyörii ja jos jossain tapahtuu jotakin rapsahdusta, niin tämä jatkuvuus ja kumoon meno niin on aika megaluokan asia. Onneksi näin ei ole kop juurikaan käynyt. Reseptin puolella tässä on vähän pidemmältä ajalta käyrää ja tämä vihreä näyttää apteekkipuolta, sininen julkisen terveydenhuollon liittyjä, sitten ainakin kahdessa vaiheessa yksityisen puolen liittyjä. Ja aletaan olla yksityiselläkin puolella aika kovissa luvuissa, kun tavoitellaan 1 300 rajan rikkomista kaiken kaikkiaan. Tämä on hieno sen takia, että täällä on sekä julkinen että yksityinen nyt saman järjestelmän ja tiedon välityksen piirissä. Ja sehän pitäisi taata nyt sitten palvelun kysyjälle, eli potilaalle tai asiakkaalle, se, että hänen tiedot sitten olisi käytettävissä palvelutapahtumassa ja sitä kautta parantamassa sen kohtaamisen laatua, oli se sitten etä- tai fyysinen kohtaaminen. Nämä luvut on täällä lääkemääräystenkin puolella varsin isoja, ja tuolla näkyy tuo lääketoimitusten osalta viime vuoden suhdeluku, eli 95% kaikista lääkeostoista näistä lääkemääräyksistä tehtiin tuolta sähköisten lääkemääräysten puolelta, ja tämän vuoden alustahan se on 100%, ja se on niin kuin sinänsä hieno saavutus, ja tämä lääkemääräyksen käsite on muuttunut tässä samalla, kun tämä sähköinen on ottanut ylivallan. Tässä on myöskin lukuja tuolla pohjalla näistä Kelaimeen rekisteröityneiden käyttäjien osalta, ja näistä ehkä olisikohan päivän luku noin 80 on itsenäisiä ammattiharjoittajia, loput on ammattioikeuteen perustuvia rekisteröityneitä käyttäjiä. Ja karkea arvio on, että yli 40% potentiaalista lääkemääräysten laatioista on rekisteröitynyt Kelaimen käyttäjiksi.
Tässä on sitten esitetty kaksi käyrää, joista tämä kellervä toistuu seuraavassakin kuvassa. Ja tämä lähtee ihan tuolta kuukausitasolta. Ja olisi voinut skaalaa laittaa tietysti vähän toisellakin tavalla, mutta toukokuusta 2010 on ensimmäisiä lääkemääräyksiä välitetty järjestelmässä ja myöskin osto tehty Turussa apteekissa. Niin kuin tästä näkyy, niin tämä lääkeostojen määrä tuolla apteekeissa kirii edelleen, mutta näyttäisi vähän jo tasaantuvan. Ja sen sijaan tämä se reseptikeskukseen tallennettujen sähköisten lääkemääräysten luku näyttäisi matomaisesti asettuvan tiettyyn hahloon, eli tuohon 2,5 miljoonan kuukausitasolle. Tässä näkyy sitten tämä keltainen viiva toisellakin tavalla näytettynä vertailukohtana. Sellainen lukusarja, joka kertyy Kansaneläkelaitokseen näistä suorakorvatuista lääkeostoista, eli reseptitiedosto. Ja nähdään, että tämä sininen kausitasoitettu käyrä niin rupeaa elämään tuossa 2015-2016 kohdalla. Ja tämä johtuu ihan siitä, että korvausjärjestelmään liittyvä omavastuuosuuksien mukaantulo ja tietyt muut korvausjärjestelmän muutokset heijastuu heti kuluttajan käyttäytymiseen ja ehkä tämän reseptitiedoston tai tietokannan kirjautumisen perusteisiin. Mä käytin aiemmin vertausta, että jos tämä olisi sydänsähkökäyrä EKG, niin tämä näyttäisi tämmöiseltä sydäninfarktin esivaiheelta, jossa on tämmöinen hapenpuutteesta johtuva etunousu ja sitten tulee tämmöistä kovaa tärinää. Mulla yksi kollega Valvirasta sanoi, että tämä näyttää kyllä enemmän kammiovärinältä, joka ei ennusta kovin hyvää, mutta tämä nyt on tämmöinen sähköinen käyrä kuitenkin. Sähköisiä lääkemääräyksiä Kelain käyttöliittymällä on tehty jonkun verran ja viimeisin luku tuosta syyskuulta on 24 000 kappaletta ja tästä näkyy, kuinka se suhteutuu nyt esimerkiksi apteekeissa tallennettuihin kirjallisiin eli näihin paperilääkemääräyksiin tai puhelinlääkemääräyksiin. Erityisluvalliset valmisteethan pitääkin kirjoittaa kirjallisina. Ja nähdään, että aika monta kertaa niin tämä kelaimella laadittu sähköinen lääkemääräys on lukuna suurempi kuin tuo kirjallisen lääkemääräyksen tolppa. Näillä on vähän eri mekanismi näillä tavalla aikasarjoilla. Tämä vuosi ainakin seurataan näitä jokaisen kuun vaihteen jälkeen. Tehdään analyysi ja katsotaan tämä aikasarja. Aikasarja ja määrien suhteellinen jakauma. Syyskuun loppuun mennessä noin 24 miljoonaa lääkemääräystä on kaiken kaikkiaan tullut ja kirjattu tuonne reseptikeskukseen ja näistä on vähän yli prosentin verran ollut sellaisia, jotka on apteekeissa sähköistetty. Kaikkia 315 000 kaiken kaikkiaan. Kelaimella tähän saakka on tehty noin prosentin verran kaikista ja suurin osahan tulee valmiina sitten tuolta potilastietojärjestelmistä. Aha, siellä näyttää olevan sihteerille moitetta, kun on niin kuin tuommoinen iso J. Siellä samaan aikaan, kun tulee tämä tieto ihan lääkemääräyskohtaisesti tai reseptikohtaisesti, niin sinne on kirjattu myöskin syy. Eli laissahan on olemassa luvallisia syitä ja sitten on kohta muu syy, joka on semmoinen epämääräisempi, mutta on pakko ollut ottaa käyttöön. Ja nähdään, että kirjallisia tai näitä paperireseptejä selvästi rivin suurin luku löytyy teknisistä häiriöistä ja puhelinlääkemääräyksistä sekä tekniseltä puolelta että kiireellisen lääkehoidon puolelta. Ja tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että jos nämä syyn tai perustelut on paikkansa pitäviä, niin näitä teknisiä häiriöitä on koko ajan. Mistä se johtuu? En pysty sitä niin kuin avaamaan tämän
kertyvän tiedon myötä, mutta ehkä sitä voi katsoa sitten tarkemmin ja Kelan suostumuksella. Tässä on sitten tämmöinen aikasarjakuva, jossa yksi tolppa on aina yhden päivän tieto. Ja tämä tieto on sellainen, kun on apteekissa tehty tämä tallentaminen. Eli tämä on käytännössä sen potilaan tai ostajan päättämä ajankohta. Ja nähdään kuitenkin, että tämmöinen rytmi on tämmöinen tyypillinen terveydenhuollon rytmi, jossa alkuviikko on kiireempää ja loppuviikkoon se sulaa, pienenee. Ja sitten täällä on ihan silmihavaittavasti muutamia tämmöisiä tolppia. Pikkasen juhannuksen jälkeen toi viimeisin korkeampi piikki tuolla, mutta sen jälkeen näyttäisi aika tasaiselta ja ennustettavalta taas tämä aikasarja ja tämä viikoittainen vaihtelu. Samantyyppiset käyrät voidaan tehdä myöskin teknisistä häiriöistä ja niin edespäin. Uniikiksi, paitsi että meillä on toimiva lääkemääräys- ja arkistopuoli, meidän systeemin tekee se, että meillä sosiaalihuollon asiakastiedot alkaa ensi vuoden helmikuusta, jos paikkansa pitää aikataulutus, niin myöskin tämmöisissä piloteissa kertyä. Ja nyt en muista, oliko täällä ei tainnut sosiaalihuolto ollut sinänsä radalla tai enemmän ehkä terveydenhuoltoon keskittyvää. Kanta.fi-sivusto on varsin arvostettu ihan riippumattoman tutkijajoukon taustalla. Ja palkintoa on pukannut, ei ole ensimmäinen laatua, mutta erittäin merkittävä, koska täällä on taas semmoista ohjelmistotoimittajaa ja vastaavaa joukkoa, jotka sitten arvostaa. Ja paras terveys- ja hyvinvointipalvelu on hieno saavutus ja mä luulen, että meidän kaikkien kannattaa olla ylpeitä tästä. Sitten ihan muutama pointti tähän infotilaisuuteen. Tänään esittelyssä on ohjeistusta, joka on nimenomaan tähän nykytilanteeseen ajateltu ja laadittu, eli ennen 2020 muutoksia. Ja tämä ohjeistus on ollut voimassa tai olemassa jo vuoden 2015 perukoilta alkaen, eli muutaman vuoden ajan. Ja tämä toimii pohjana sitten jatkossa näille isommille rakennemuutoksille. Ja tämä nyt ei ole mikään sukulaku lyhenne, vaan tämä on maakuntauudistus ja sosiaali- ja terveydenhuollon sote-uudistus. Ja näistähän nyt viimeksi valinnanvapaudesta niin saatiin kaikki tietoja. Ja kai se, täällä on yksi ministeriöedustajakin saatavilla, niin käsitys on, että edelleen marraskuun alkupuolilla niin lähtisi lausunnolle. Sitten semmoinen ehkä täältä katederin takaa julkilausuttava toive on se, että teiltä toimijoiltakin löytyisi ymmärrystä ja tietyllä tavalla joustavuuttakin siihen vuodenvaihteen tilanteisiin, koska se on hyvä semmoinen kalenteriaika tietysti tehdä muutoksia ja vastaavia, jotenkin looginen. Nyt ehkä se suuri pyyntö on tuossa viimeinen bullet pointti, eli pyydetään, että nämä rekisteripäivitykset ajoitettaisiin mieluusti ennen tai jälkeen vuodenvaihteen, jolloin toivotaan, että voitaisiin just tämä mistelinalla tanssiminen ja vuodenvaihtuminen niin tehdä sitten rauhallisesti, ja silloin pystyttäisiin ehkä välttämään sitä viikonloppu- tai pyhäpäivinä olevaa työtä, että tämmöinen pyyntö kainosti esitettynä kaikille teille, niin voisi olla sellainen, joka pidettäisi mielessä näitä muutoksia tehtäessä. Mä toivon oikein hyvää seminaaria tai informaatiotilaisuutta teille kaikille, ja nyt taitaa olla toi Riittako ottaa seuraavaksi niin hoteisiinsa.